Moi, rakas ystävä, tuttava. Tässä kirjekuoressa lukee Heli50V. Ja tämä on sellainen kirjekuore, että kun mä vietin 40-vuotisjuhlia, niin mä silloin järjestin kans niinku pitkin vuotta semmoisia pienempiä kohtaamisia, koska en halunnut semmoisia yksiä isoja juhlia, kun tiedän, että mun kaverit tykkää vähän niinku erilaisista asioista, että toiset tykkää bilettejä ja toiset tykkää tehdä kulttuuria ja taidetta ja näin, niin jaoin niin kuin vuoden useampi pikkujuhliin, kuten aion tehdä myös tänä vuonna. Täytän siis 19. tammikuuta 50 vuotta, niin, mutta mennään se tähän kirjekuoreeseen. Niin tämä on siellä yksillä mun 40-vuotisjuhlista, jotka oli Kiasmassa, niin pyysin ihmisiä siellä kirjoittaa pienen lapulle, mitä he ajattelee, että minkälaista mun elämä tulee olemaan seuraavan 10 vuoden aikana tai mitä mä tuun tekemään. Ja mä en ole tätä siis avannut. Mä lupasin, että mä luen nää sitten, kun mä täytän 50. Ja en aio näitä nyt puolta yhden avata ja lukea, vaan ajattelin tehdä niin, että lauantaina kello 14 mun Tube-kanavalla on live, jossa mä avaan ja luen, mitä täältä löytyy. En itsekään tiedä. Että jos kiinnostelee, niin sinne sitten. Mutta tosiaan hyvissä tunnelmissa juhlavuotta tässä vietellään. Moikka!